Elämämme tapahtui kauan sitten, kun Goat Simulator valloitti internetin. Joten tänään Eemeli-kaveri ja Datader esittävät Goat Simulator bosseja. Mitä tiedämme. Eli älkää valittako alaruudussa kommenttiboksissa. Laittakaa sitten kommentteihin, jos tiedätte enemmän kuin nämä kaksi. Itse nauttikaa videosta ja nyt mennään sinne Goat City Bayhin. No niin, heippa kaikille ja meikäläinen on... Master! Ei me ole mitään mastereita. Meikäläinen on Dataderi ja Eemeli-kaveli. Kaveli. Eemeli-kaveli. Mitä? Oletko se kaveli? Me näytetään teille kuinka hakkaatte Mursubossi 2015. Eli siis Mitä pahaa mursut on sulle tehnyt? tikkupojan. Nyt lennämme taistelemaan tikkupoikaa vastaan. Tikkupoika. PvP 2. Info. Pässipoika. Datader. Rakettireppu. Kielivoima. Kaatoamisvoima. Puskuvoima. Ja hyppyvoima. Puu. Sekoiluvoima. Pärinävoima. Ja paskavoima. Taistelkaa! Katsokaa nyt, se on hirveän laginen jäbä. No niin, siinä oli teille vähän, mitä sinä teet? Huppit. Joo, mietitään varmaan se tänne rauhaan, koska... Mennään sitten seuraavaksi Turtleseita vastaan. Turtles info. Eihän me vielä siitä laiteta. Sori. Mä sanoin mieli. Puoliset. Joo, kaksoset mitä? Hui! Meidän tarkoitusta mennä tän suon yli, mutta suon, siis järvevesi asian, minne me matkaamme. Hyvä Arttu. Eli siis jatkamme tän Arttu. Mikä? Ai niin, se on mun oikein nimi kuitenkin. Datader. Sovitaan, sä oot Datader. Jos. Datatel. Sä oot Datatel. Niin kuin pienet lapset sanoo. Jotka ei osaa. Sori, jos sä oot pieni lapsi. Datatel. No, jos et sä nyt oikein R osaa sanoa. Niin. Minä herran osaan sanoa. Ja niin. Kato, mä opin. Joo. Nyt tulee Turtles. Infoa. Mitä? XD. Arttu. Ei kun Datader. Kielivoima. Kaatoamisvoima. Joo, ei sun tarvitse selostaa noita samoja voimia. Puskuvoima ja hyppyvoima. Turtlesit. Sekoiluvoima, tanssivoima ja grillivoima. Nyt näette parhaan Turtles-sodan ikinä. Tapasitte tänään Turtlesit, jotka eivät ole niin kuin elokuvissa tai ohjelmissa. Meikäläinen oli liekkilehmä. Liekkilehmä. Mä en ole lehmä, liekkieläin. Ei, mä haluan mun Ja liekki. se taitaa olla sitten ehkä tässä. Meikäläinen oli siis liekkieläin ja me ollaan täällä Michelangelon kanssa. Eli me nähdään Ensi videoissa. Morosta moro! Muista laittaa tykkäys. Sitten ota kanava.